tosiaan sitten otin yhteyttä siihen ja se rakennusmestari siinä sitten keskusteltiin hänen kanssaan just juuri nimenomaan tästä asiasta. Ja hyvin määrätysti toi esille sen, että seurataan. Aha, okei, joo. Hei Aksu, miten siellä Ibizalla? Kehtääks ne enää mennä? Eikö sinne vaan, oliko se muuttunut tapaa? No joo, se oli kyllä musta sinne kelpaa mennä. Se oli musta hieno. Se oli ihan kiva. Joo. Se oli aivan mahtavaa. Se on ollut kuitenkin lämpimä. Nimenomaan seurataan sitä tilannetta siinä. Ja hän sitten sanoi, että ikään kuin jos alkaa vaikuttaa siltä, että ovi ei kunnolla kiinni. Kerro lisää, mitä te teitte siellä? Oletteko niin vaan jossain hotellilla vai jossain? Kiinni, niin sitten siellä laitetaan sillä tavalla, että se pitää itse ikään kuin irrottaa se lista siitä. Ennen kuin lounastauko kaikilla. Joo. Mites meni vapaat? No kyllä meni talonyhtiön remontin kanssa meni kyllä aika lailla koko. Ei niin, siinä se meni kaikki. Oikeesti? Kyllä. Joo, soitin tosiaan sille hallituksen varapuheenjohtajalle. Sanoin hänelle, että millä tavalla on ikään kuin käyty läpi se tilausprosessi, että onko meillä ikään kuin pöytäkirjamerkintä siitä asiasta, kun nyt lähdetään kuitenkin tilaamaan sillä tavalla ihan yksinkertaisesti selkeää asiaa. Mä sitten soitin tälle vielä, juuri kerroinkin tässä heille, että soitin rakennusmestarille, niin hän hyvin tiukasti totesi, että kyllä tässä on ikään kuin se tilaus hänen näkemyksensä mukaan tehty ja tällä tavalla näin, niin siinä sitten hyvin yksityiskohtaisesti käytiin läpi niitä. Saat potkut! Niitä sopimuksen viimeisiä vaiheita, niin hän sanoi, että ei ikään kuin... Mene pois, kuulitko? Joo, näin juuri sanoin, että näin. Ja hän sitten ilmoitti, että siinä juridinenkin velvoite jo osallistua siihen. Niin, kyllä juuri. Ja tosiaan sanoin sitten hänelle, että eiköhän tässä äänestetä kuitenkin ensin. Se on lounastunti päättynyt.